varomaton kapteeni jättää laivaan vain yhden vartijan. Ja tämän seuraksi sulla on papukaija papi. Nyt on siis hyvä aika kutsua sankarit paikalle. Mukana aarteen etsinnässä Antti, Josa ja Joel. Tapanilan erän liikuntapäiväkodista Helsingistä. Seikkailu alkaa, kuinka sankareiden käy. Mennään porukassa, niin tulkaa varovasti mun perässä. Tämä on salainen reitti sinne, että tämä ei tiedä kuka on muu kuin me. Näettekö? Siellä se on. Mikä siinä on? Laiva. Ja varovasti sinne. Varo, jos tulee tuuli, alkaa keinuttaa sua. Jää jumiin sinne. Nyt. Mene tuohon puskan luokse kyyryyn, piiloon siihen ja pidät vahtia, ettei kukaan pääse yllättää. Siihen niin. Piiloon sinne. Pidät vahtia siellä. No niin, ootko valmis, Antti? Vedetään. Kun pidätte sen tiukalla, vaan se on turvanaru sitä varten, että se on putoo sieltä. Niin. Muistatteko te, mitä se piti Joelin tehdä? Joo. Tikkaa tästä. Mä saan ne vedet. Joo, mutta varo, ettei ne putoa sun päästä, on painavat. Mä voin vedetä. No niin. Seppäri, päästä vedetä. Herra Seppänen on varovainen, elää putoa siltä niiden tikkaiden kanssa. Nyt siellä. Mene rauhallisesti. Josa seuraava. Tuuks sä vikana? Eh. Mä voin tulla vikana. Ota kookkospähkinä käteen. Kävele lankulle. Ja näet lankun edessä alhaalla tynnyrin. Yrität heittää sen tynnyriin. Sen kookkospähkinän. Sinun on osuuttava, muuten matka ei jatku. Ja menikö? Meni. Hyvä. Haas! Alhaalla! Mitä siellä tapahtuu? Pois. Ja varovasti eteenpäin kohti kapteeni hyttiä. Mene nyt. Elä sinne perille mene. Tule tänne päin. Ja pysytään aina porukassa, ettei kukaan meitä... Ettei kukaan yllätä, jos yksistään jäädään, niin saattaa tulla vartija ja napata meidät kiinni. Nyt ollaan varovaisia. Laivassa on aarrearkkuja. Minkä takia kapteeni Ketalle laivassa on tuhottomasti aarrearkkuja? Ah, ruttia! Menkää eteenpäin. Ana ensin. Tänne. Ja nyt käännyt vasempaan. Jatkat eteenpäin. Jatka. Missä? Älä vielä lähde. Nyt ei kannata hätäillä. Mihin koskit? En mihinkään. Kuka koski mihinkään? Ei kukaan. Minä en koskaan. Hei! Ansa! Takanas! Mistä tästä? Ansa on takana. No mitäs edessä on? Arra. Mites jatketaan? Mennäänkö takaisinpäin vai eteenpäin? Eteenpäin. No niin. Ottakaa arkku pois edestä ja menkää tynnyriin pitkin ryömiä. Hei, tänne päin! Auta muitakin. Tönsi arkku pois, että mahduta. Ja menet... Kuka on teistä rohkea? Mitä? Mitä? Kuka on rohkea? Mitä? Ota se nahkainen pussi vartijan kourasta. Varovasti! Ei kannata. Mene, nouse sinne varovasti niin, että saat sen. Jäädä Ansa, jos tuossa neulalla kiinni. Ei se millään neulalla, kun se on täällä sorminivelen takana.
kyykkyyn. Katsokaa mitä pussissa on, mutta olkaa varovaisia. Lukeeko sinä harja? Harja! Minkälainen tämä harja on? Se on arvokas kultainen kuningattarin harja. Ja se on se aarre, jonka Ketale on varastanut. Ja se teidän pitää arkusta pelastaa. Mutta millä tavalla te saatte arkun auki? Avain. Onko teillä avain? Ei. Tässä on avain. Kuka uskaltaa tämän oudon taikasanan kajauttaa tällä torvella, voi saada sen arkun auki. Harja! Katsomaan, löytyykö sieltä harja. Löytyy näin. Noniin, varovasti otatte sen harjan. Muihin aarteisiin ei ole syytä koskea. Kuka ottaa harjaa ja huolehtii kultainen harja on palautettava? Hei, nyt ei ole syytä juosta, vaan mennä aivan kylkeä pitkin varovasti. Laivan kylkeä pitkin tänne päin. Sattuko Antti polveen? Nyt varovasti hiipiä. Sua sattuu polveen, pitää mennä varovasti. Kurkkaa näkyykö ketään vartijoita? Ei. Sitten, Antti, hiivi varovasti. Mikä? Hiivi varovasti sinne luolan. Tuonne noin suojaa ja näytä, onko reitti selvä. Tänne päin. Tuonne. Voiko tulla? Pysyt siinä. Sormet pois suusta, sankarit ei ime peukaloa. Te olette suorittaneet vaativan tehtävän ja pelastaneet kuningattaren kultaisen harjan. Ja siitä hyvästä, Josa, sinä olet merten ritari. Antti, sinä olet merten ritari. Ja Joel, merten ritari. Olette selvinneet vaativasta tehtävästä hyvin. Ja voitte mennä eteenpäin. Ottakaa harja mukaan. Se jätetään luolaan, josta kuningattaren lähetti sen hakemaan.